Laita vielä tyhjä pullo sinne. Onko se ykkönen joku? Oho! Niin. No. Vielä se puhuttelee. No terve. Joo, mulla on taas kehampajaa nyt tässä. Mikä olikin ennen kehampajaa. Nyt on PK-reistiimi. Tehtiin tiimit pajat. Ne on täällä. Tämmöstä meininkiä. Se voit vähän niinku kertoa sit pajasta. Joo. Tässä on meillä. Tää on henkilökohtaisesti minun paitoinen. Siellä on meillä on. Kaikki tietää mitä tämä tarkoittaa. Ja siellä on kaikki noita. Mitä kaikki autossa löytyy. Jaasuissa on Kerro siellä vähän lisää. ARP:tä, sponsori. Ja iso turbo. Ja Holset tietysti. Ahdin löytyy. Sitten on tää meidän firman logo täällä takana. Tämmönen. Saaviko se nyt selvää, mutta näköjään ammuttu 3 kertaa selkäkiin. Tuttu reikä. Puukon jälki puuttuu, mutta tuttu puukkokinhan tulee selkään kiinni. Niin näistä. Varsinkin naiset veti tulee samuukkoa saatana. Sit tässä meillä on näitä meidän aperatiivia. Saa paidan ja viskit ja muut tulee sitten siinä. Ja me voitais oikeastaan aloitella tätä Meidän tilaisuutta nyt taas sinä, että se pitää läpi. pitemmittä puheitta. Näkyy ensimmäisenä Paavo Viinanen, Jarru Asenteen. Vittu puhe. Paavuttua. Kiitti. Seuraavaksi. Katsellaan. Toimitusjohtajien paita nähdään viimeisen. Graafinen suunnittelija Joni Hinkkanen. Ja pystyy tuumaamaan. Jäät kättelet toimitusjohtajaan. No eka kiitän. Joo. Ei se mitään. Ja siihen. Ja Olen ihan onnellinen. Tää niin unohtu antaa näitä meidän marjoja. Liianen viski jäi. Viski jäi. Niin onessa. Niitä niin. Ei hätää. Joo, kiitos. Ei siitä pitää väliä. Siinä. Nätti paita sinun. Katsellaan. Seuraavaksi mekaanikkopäällikkö. Hannu Ihalainen näkyy. Joo, tää on hyvä homma. No sieltä. Joo. Kiitoksia. Tää on hyvin mennyt vuosia. Viekkäästi. Se oli tää oma. Joo, tässä on ero. No, Joo. siitä. Joo. Kiitos menneestä vuodesta ja hyvää. Tää oli kyllä hyvä. Kaikkea hyvää teille. Joo. Kiitos. Joo. Seuraavaksi kahdataankin varatoimitusjohtaja paat. Se nyt saat joudut antamaan sen. No. Eipä anneta. Eipä tällä hyvä. Näti. Pikun näti. No. Eipä jää tähän ekaksi. No. Tässä nyt kiitos vaan. Kiitos. Joo, vuosi on mennyt ja Taas on silleen mennyt. Sillä ollaan tässä nyt tää seulettaa näitä arvokas paita, koska siinä on tuo varatoimitusjohtaja. Joo. Huomatkaa. Ja nyt siihen vaan. Siis. Vielä kerran. Joo, sit tosta noin otetaan vielä. Tuo noin siihen samaan käteen. Noin ja sitten käteen. Noin. Hyvää mennettä vuotta ja Joo. tulevaa. Koitas saada pillua vielä. Niin on. Eilen sain kyllä. Joo, annat sen Eikä myös minun paita. Mä otan tuosta pikkusen. Vittu kopalo. Se on helvetti kyllä. Nyt varatoimitusjohtajana joudun ojentamaan Kasasen Pekalle paidan. No. Hyvä tuleva vuotta ja Tää pankkapuristus. Paita siihen. siitä niin ja menneitä ja tulevia. Niin. Hyvä pojat. Yes! Yes! Nyt paidat päälle. Joka Niin. ikinen.